Eikö siinä kun mennään joo, vaan? Joo. Eikö ole hienoa tietä? On ja hienosti veät, kyllä ei sitä pääse mihin. Kiitos. Ja alusta pelaa kyllä ei perhana niin. Jep, eikö ole hyvää tommonen, me ollaan aika pehmeäks säädetty tai niin mä tykkään ainakin. Joo, se pitää ollakin. Ei kuitenkaan isossa pompussakaan lyödy pohjaa. Ei. All right.